näin me tullaan tänne Benalmadenaan. Tää on vähän kuin helminauha. Niinpä, nämä kaupungit on niin kuin toisissaan kiinni, ettei mitään rajaa. Kyllä. Kirjaimellisesti. Kyllä, kyllä. Ja nythän me tullaan tässä ekaksi tullaan lähelle Puerto Marinaa, jos me lähdettäisiin tästä alaspäin. Jotenkin heti vaihtui rakennuskanta hieman. Eikö se ole? Kyllä. Ja vähän enemmän siis vähän modernimpaa. Joo. Ja sitten tämä alue on vähän enemmän vielä turistisempi. Aivan. Eli ehkä semmoinen, kun meillä on nyt aletaan olla tässä Puerto Marinan lähettyvillä, mikä on hieno ja mahtava satama, aivan huikea yksinkertaisesti. Niin tässähän on myöskin tälle alueelle keskittynyt paljon hotelleja, tähän on keskittynyt paljon yöelämää, baareja ja tietysti myös niin kuin päiväravintoloita. Mm-hmm. Jokaiselle jotakin. Niin, se on se jokaiselle jotakin. Siinä esimerkki. Näin, sali. Sali, mikä sali? Niin. Kävinpä salilla, menisikö kotona läpi? Niin. Tässä on sitten täältä löytyy turistitoimisto ja poliisi. Täällä on uusittu myös tätä väylää jonkunkin verran. Nythän tosta, jos lähtee sinne ihan Puertoon, niin sieltä sitä on siinä uusittu ja se on kaunista. Nyt me ei sinne tällä kertaa mennä. Me ihmetellään jatketaan tätä tietä. Ja täällä on myöskin tullut näitä kahviloita. Tässä on tää Granier, yksi ketju, jotka toimii tällä franchising-periaatteella. Heillä on joka puolella niitä liikkeitä. Kyllä. Ja sitten tähän kohtaan on rakennettu paljon hienoja uusia hotelleja. Tossa esimerkki. Joo, tämä on Best Hotels. Aha. Ja ketjuun kuuluva. Ja tämä on aivan ybermoderni. Mm-hmm. Tämä on 4 tähden hotelli. Mutta sieltä on huikeet merinäkymät No näistä. ihan varmaan, koska meri on ihan siinä vieressä. Siinä on tämä kompleksi kuuluu myöskin, eli siinä on 2 osaa. Kyllä. Ihan selvästi. Ja se on aivan, kun menisi niin kuin johonkin täysin uuteen aikaan. Ja siinä on 3. kompleksi muuten tässä vielä jatkoa. Ja tästä taitaa olla näitä hotellihuoneita siis useita satoja. Niinpä. Se on. Mä oon tähän mun asiakkaita joskus hakenut ja vienyt sieltä ja suositellut sitten tätä uutta hotellia. Tässä on Twin hotelli. Joo, tää on nyt tämmönen hotellikuja tässä kohtaa. Mutta eikö ole tyylikkäitä näitä uuden ajan hotellia? Joo. Tässä on Benalmadena Beach hotelli. Ja sitten laskeudutaankin tähän kostalle, Benalmadena kostalle. Kyllä. Siinä on hieno 5 tähden hotelli tässä. Tässä on paljon. Ja tuolla edessä sitten on toi punainen Sahara Sunset Beach. Mm-hmm. Ja täällä on sitten, tuossa on tuo liikenneympyrä just, mistä sitten lähdetään moneen eri suuntaan. Siinä ihan pikkasen matkan päässä oikealla on lintupuisto. Kyllä. Ja täällähän on näitä erilaisia puistoja ja sitten asuminen, esimerkiksi lintupuiston, Parque de Paloma puisto ympärillä, on semmoinen kans niin kuin todella ihmiset niin kuin haluaa asua siinä. Että se on yksi semmoinen. Siinä on Castillo Pil Pil. Kyllä, tässä oikein vasemmalla. Kulttuurikeskus myöskin. Aika hieno, se on tämmöistä maurilaista arkkitehtuuria jäljittelevä rakennus. Siellä on erilaisia muun muassa näyttelyitä. Ja katos minkälainen beach, eikö? Ja ihan tässä. On. Nyt ei ole ihan semmoinen keli, että viitsi siellä beachillä olla, mutta silloin kun siellä on semmoinen keli, niin kuule nämä ravintolat on tässä ihan täynnä. Kyllä, täpösen täynnä. Kyllä meri on semmoinen elementti, mikä Joo, ja kun se semmoinen jylhä mahtava, kun se tulee niin
tarjottimella, se tulee niin kohti. Kyllä. Ja täällä on sitten paljon hotellia ja baaria Ja sitten paljon myös niin kuin asutusta. Joo. Eli tästä kun lähdetään ja myöskin tässähän on ihan asuntoja myynnissä näissä ensimmäisissä taloissa ja sitten mennään ylemmäksi, niin siellä enemmän. Ja jos vertaat Torremolinos, Benalmádena, niin asuntojen hinnoissa onko eroa? No jos pitäisi ihan tälleen yleistää, tietysti Ihan pitäisi yleistää. Niin Benalmádena voi olla snadisti kalliimpi. Just. Mutta huomioidaan se, että Torremolinoksessa on sellaisia alueita, mitkä on kalliita. Mm-hmm. Ja tietysti Benalmádénassakin on kalliita alueita ja vielä kalliimpia alueita. Niin kuin joka paikassa on ne. Että se on. Mutta yleinen juttuhan se näistä kaikissa on, että mitä lähempänä merta ja mitä tasaisemmalla maastolla ja mitä lähempänä erilaisia palveluita. Aivan. Harvinaista on, että näinkin lähellä rantaa rakennetaan, niin kuin tässä oikealla näkyy. Siellä muuten on jotain uudiskohdetta vissiin tuloillansa. Se on aika poikkeuksellista, että löytyy näin, että on sellaisia vapaana olevia tontteja. Aivan. Ja jos näitä vapaana olevia tontteja näinkin lähellä rantaa on, niin kyllä ne on aika kalliita. Varmasti. Tähänhän on rakennettu myöskin, kohta näkyy niitä kerrostaloja ihan lähistölle. Ja me tultiin siis nyt Torre Quebradaan. Mm. Ja kato, siellä on Torre Quebradan kasino. Aivan. Yksi toimivista Costa del Solin kasinoista. Ja tässä on paljon kivoja ravintoloita muuten tässä blogissa. Joo. Ja tällä alueella on myös paljon sellaisia asuntoja ja urbanisaatioita, mitkä on suomalaisten suosiossa. Aivan. Täällä on semmoista tästä oikealle, niin me nähdään, tässä on ensinnäkin sellainen kuin Benal Golf. Liittyy varmaan golfiin, ja koska täällä on Torre Quebradan Golf, mutta täällä on Benal Golf. Siellä ylempänä on sitten sellainen kuin Adelfas. Aha. Ja siitä puhuttiin aikoinaan, että se on tämmöinen suomalainen vuorineuvoskukkula. No niin. Eli siellä oli sitten astetta korkeatasoisempia asuntoja. Joo. Mutta paljonko täällä on suomalaisia, mikä mielikuva sulla on? No koko Costa del Solilla varmaan on sitten 30 000 suomalaista viettää aikaa enemmän tai vähemmän. Paljonko suomalaisomisteisia asuntoja täällä on, niin se on semmoinen se olisi kiinnostava mystinen tieto, mutta mun heittoni on, että puhutaan semmoista noin 10 000 asuntosta. Niin. Mikä on iso määrä? On iso määrä, joo. Ja varmaan semmoisia suomalaisia operaatioita per vuosi. Puhutaan siellä vajaassa 1000 ostossa tai myynnissä. Nyt tässä oikealla, niin tässä on uudiskohteita, mitkä on rakennettu. Harvoja niitä uudiskohteita, joita tähän Torre Quebradan ranta-alueelle on rakennettu. Joo. Sitten taitaakin tulla golfkenttä. Juu, siellä on golfkenttä oikein. Torre Quebrada Golf. Ja sehän on iso tietysti ja se jatkuu tonne ylös asti. Siinä on Jukas-niminen ravintola ja mä aina vähän niin kuin kerron, että tämä olisi vähän samantyyppinen kuin oli aikoinaan karuselli, tuosta pyöräilystä. Helsingissä karuselli. Siinä on kahvila ylhäällä, fine dining alhaalla ja vielä alempana löytyy sitten semmoinen baari. Voi mennä koko ajan siitä alaspäin. Tästä Torre Quebradan rantaviivalla on aivan huikeita taloja ja asuntoja. Tässäkin esimerkiksi tämä talo, hollantilaisomisteinen ja rakenteinen talo, niin siinä on 10 asuntoa siinä. Joo, täällä on kyllä. Sitten siellähän kulkee, tuolla rannalla menee kävelysillat tai semmoiset polut, mitä pitkin pääsee täällä liikkumaan näppärästi. Joo. Tästä mennään sitten Nueva Torre Quebradaa oikealle ja siellä on esimerkiksi ihan uusi Mercadonan kauppa. Aha. Ja siellä vähän ylempänä on sitten toi asema Torre Muye.
Torre Muelle-asema tulee tuolla korkealla sitten. Tässä ennen Torre Muelle nimellä, tässä on Trocadero, tämmönen ravintola. Joo. Ja nyt me aletaan tulemaan sitten Torre Muelleen tässä. Joo. Siellä on jonkun komea rakennus tuolla ylhäällä. Siellä on hieno rakennus, joo. Tässä Torre Muellessa on brittiläinen englantilainen yksityiskoulu, Aivan. joka myöskin aika paljon niin kuin, vetää ihmisiä ostamaan tältä alueelta asuntoja. Se on aina noi koulut. Kyllä. Suomi-koulun luona Pakosissa asunnot liikkuu suomalaisten keskuudessa. Kyllä, Ja ymmärrän, että täällä Briteillä. joo. Asuntojen hinnoista täällä varmaan näissä 2 makuuhuoneen asunnot tuolla rannassa, niin varmaan puhutaan se alkaen 350 000. Mm-hmm. Tuolla esimerkiksi toi uusi villa, mikä siinä on tossa? näin, niin Joo. 1,5 miljoonaa. Miljoonaa. Joo. No niin, mennäänkö tekemään kauppoja? Sitten tullaan taas, tossa on meri tulee ihan viereen, mutta tossa on aika pudotus. Ja nyt me ollaan sitten Torre Muellesta. Päästiin täällä Benalmadenan rannoilla. Joo, tostahan pääsee sitten lähteä Puebloon, eli sinne kylään, Kyllä. jos haluaa lähteä. Joo. Kauniita, niin kuin on koko ajan näitä liikenneympyröitä katsottu. Ja sitten nämä palmukujat on jotenkin myös sellaiset, että hienot. Rakennetaan kaikenlaista, niin yksityisasuntoja kuin sitten iso kerrostaloja, mutta kauniisti loistaa toi Fuengirolan lahti tuolla. Ai että. Se näkyy nyt jotenkin, ja kaupungin silhuetti niin hienosti. Ja nyt me tullaan englantilaisten omalle tämmönen Holiday Villageen. Ja tässä tää on semmonen 4 tähden alue, all inclusive hotelli, missä Joo. on kaikki. Sisältyy siihen hintaan ja tää on hirveän hyvä perheille vaihtoehto viettää lomaa. Loistavat fasiliteetit, loistava ruoka, juoma, uima-altaita, aktiviteettia, ei tarvitse poistua tältä alueelta. Nimenomaan sitä ajattelin justiinsa, että ei varmaan tarvii lähteä eikä sen laajemmin maata katsoa, kun tuolla on kaikki. Eikä viikon lomalla nyt tänne tulla varmaan kulttuurilomalle. Niin, no riippuu tyypistä. Niin. Mutta voi olla, että siellä on kuule hyvin erilaisia flamenco-esityksiä ja muuta. Pitäisi mennä, ei voi tietää. Siellä on englantilaisia. Siellä ei on. tiedetä. Niin siellä on ainakin karaokea ja laulua. Niin. Kauniit rannat, kun tullaan On. tänne Fuengirolaan. Ja nehän näkyy upeasti tuolta sitten, jos oot siellä resortissa niin hyvillä paikoilla, niin kyllähän maisemat on upeat. Kyllä, kyllä. Nyt me aletaan sitten tällä kertaa sanomaan goodbye Benalmadenalle ja me aletaan saapumaan Fuengirolaan.